muista! Alas vaikka, leuka alas, käsi ylös! Just! Leuka alas, irroi! Älä jää siihen piskään, nyt älykästä ottelua! Kaunista ottelua, älykästä ottelua! Kädet ylhäällä, etukäsi ylös! Vähän lumemmin, Jaakko! Anna mennä vaan! Just näin! Ja muista mikä piti vielä tulla! Nyt jää jotain uupumaan! Siitä jotain muuttuu vielä! Jotain muuttuu! Noin! Painostavaa! Älä mene lähelle! Vaarallisena ja yhdessä etäisyys! Iiro, nosta tempoa! Nosta tempoa! Nosta tempoa! Ärsyttää nyt! Mennä vaan! Nyt anna mennä! Ja meidän päälle vaan painostamaan se kulmaa! Nyt et päästä pois!